Moi kakarat. Minä aion näyttää miten oikea bisnesmies tekee hommat. Bisnesmies tekee tällä. Älä kuule, kato mun peppua, kato minua. No niin. Ja no niin. Ai vitsi, kun mä venyt. Ai. Niin. Teet on suomalaisia. Ja tavataan kohta kakarat. No moi taas kakarat. Tässä on sellaisia valtioita, jolle mä eksarikkuus epäriin. Ne on 21 levelisiä. Minä oon 10 levelinen. En minä pärjää. Katsos vaikka. Hei, tuu takas. Hei, tuu takas. Hei sinä. Tule takas. Hei, mitä luulet menevät? Ei voi. Ai vitsi, nyt kuule tuus sieltä takaa. Hei, no niin, katsos, minä voitan sen. Ai, karrakkuu. Ai, se sattuu. Ei vitsi, ei. Toi on mun isä. Tää taas näitä jätket on mun isä. Moi isä. Mitä? Se aina rapsuttelee se otsaa ja vitsi. Hei, missä menee? Ei vitsi. No mene myymään tavaraa. Nää koot kakarat. Moi taas kakarat. Krarikkuus on täällä. Mitä täältä Grandimesta onkaan? Ei vitsi. Ei. Tällä tavalla te näette, miten myydään tavaraa. Me saadaan kamaa tällä tavalla. Katso, panetaan selnappulaa ja... Ei, älkää ajattele, että se on hell. Se on hell, okei. Ensitäks mä lähetän tän. Kyllä. Pienin hinta kannattaa laittaa sinne ostaa. Ne voihan ne tarjota kalliimmalla. Okei, joo. Tää oli vaan sellainen testi. Tää oli testi. Ja ei nyt kukaan osta näitä. Tällaista krääsää. Tällä tavalla se otetaan pois, joo. Ei kukaan tällaista krääsää osta. Nyt laitetaan tällainen miekka, tällainen pikkupuukko. Muista, alin hinta, että kaikki ostaa. Joo, tääkin oli vaan tällainen testi. Ei tarvitse välittää, tää oli vaan tällainen testi. Katos, laitetaan yksi tällainen myynti. Niin, alin hinta. Tääkin oli vaan tällainen testi. Kakarat, tää oli vaan tällainen testi. Okei, täällä tästä lähtee. Joo, okei. Mua vähän ihmetytään, miksi kukaan ei kukaan osta multa mitään, ei osta. Joo, okei. Eipä kakarat, tää oli Xarikkuus, muistakaa Xarikkuus. Xarikkuusi!